kun on kutsumus ammatissaan, niin kyllähän tää työ sujuu. Jos yrittää työtänsä tehdä, niin sitten räitää päälle, kun on parkkeerattu päälle, niin ei se meidän vika ole. No oikein, mukavaa päivänjatkoa vaan. Mulla on tiltis nyt tää konti. Nyt tää meni tumppikulle tilttiin. Pitäis kohta päästä Susa aloittaa. Muistaaksä eilen siinä Kalevan kadulla, kun oli se saappi se? Joo. Joo. Mä en muistellut laittaa tätä sakkoa ollenkaan se ikkunaan, mutta että... Tumpilla on toi sakkosarmi vähän herkässä, että antaa vähän nopeammin kuin minä, että mä odottelen ehkä joskus mietin 2 kertaa, mutta tumppi se rykäsee. Susahan silleen niinku sanotaan. Lepsumpi! Onhan mulla on ihan älyttömän hyvä tää haisu. Se on se sakkonenä. Sakkonenä. Musta tuntuu, että se on väärin pysäköity auto, niin se pakokaasukin jo haisee niinku. Haisee erilaiselta. Yksi niistä syistä, miksi mä oon tälle alalle lähtenytkin. Se on pakko sakottaa.